Tervetuloa Isännäpöydässä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojaressa, vieraanani tänään on Jari Araneva. Tervetuloa Jari. Kiitos, jälleen ilo olla mukana. Tämä on meidän toinen ohjelma ja ensimmäisessä ohjelmassa me käsiteltiin sinun lapsuutta, nuoruuttasi ja työelämää ja aika rankkaa välivaihetta, alkoholia ja monet siihen liittyvät harmit oli siinä, mutta myöskin sen, että kun Jeesus tuli sinun elämän herraksi, kaikki muuttui. Se oli valtava muutos ja sen seurauksena nyt on, mistä seuraavaksi mennään sinun esikoiskirjaasi, josta saat kohta avata, miten se syntyi ja minkälaiset ajatukset sulla oli etukäteen, että tuleeko sinusta kirjailija. Mutta tämä osoittaa vain sen, että kun Jumala suunnittelee, ne toteutuu. Käytkö läpi sitä, miten tuli sulla ajatus, että voisit kirjoittaa kirjan? No itse asiassa mulla ei koskaan ollut ajatusta siitä, että mä kirjoitan mistään aiheesta kirjaa, kaikkein vähiten Raamatusta ja Vanhasta testamentista ja Hosean kirjasta. Mutta 2018 me oltiin eräällä Israelin matkalla, kansanlähetyksen Israelin matkalla ja Liisi Jokiranta oli yksi meidän matkajohtajista. Lähdettiin Jerusalemista kohti kuollutta merta. Mä pidin aamun avauksen siinä linja-autossa ja taukopaikalla niin Liisi tuli kiittämään mua siitä aamun avauksesta ja hän sanoi mulle, että sun pitäisi kirjoittaa kirja. Ja nimenomaan Vanhasta testamentista. Ja hän aikansa siinä mietti ja pähkäsi, että Hosean kirjasta ei ole monia kommentaareja, niin kuin ei olekaan. Että Hosean kirja on semmoinen. Ja mä laitoin sen korvan taakse. Mulla oli joku toinen projekti menossa silloin, että mä en sitä ehtinyt aloittaa. Mutta 2019 mä sen aloitin hyvin nöyrellä mielin. Rukoilin Jeesukselta, että jos on sinun tahtos, niin anna tästä tulla kirja. Että mä en halua kirjoittaa kirjaa sen takia, että mä kirjoitan kirjan. Joo. Ja se oli pitkä koulu, pitkä projekti ja välillä oli semmoinen epätoivon tunne, että ei tästä mitään tule. Lopputulos oli kuitenkin se, että nyt se vihdoin julkaistiin TV7 toimesta. Aivan. No siinä kirjailijan haastattelussa sä oot käynyt tätä vähän tarkemmin tätä kirjaa läpi, mutta otetaan tähän meidän ohjelmaan ikään kuin se punainen lanka, mikä on se opetus, mikä siitä tulee ja miten se sinuun itsesi vaikuttaa ja millä tavalla lukijaa, joka lukee esimerkiksi sen kirjan. No sen kirjan nimi ensinnäkin sanoo siitä kirjasta aika paljon, kun se on Tuskankin keskeltä loistaa rakkaus. Niin se kuvaa tätä meidän ihmisten luontaista luopumusta, mikä meissä asuu ja millä tavalla se meidän kautta toteutuu tässä maailmassa. Ja Hosean avioliitto tämän haureellisen naisen Gomerin kanssa on erittäin hyvä esimerkki siitä, millä tavalla Jumala tämän Hosean avioliiton kautta näyttää ensinnäkin oman kansansa sellaisena kuin se Jumalan silmissä on. Eli se näyttää portolta ja käyttäytyy kuin portto. Ja tämän kautta me saadaan myös peilata jokainen oma itseämme. Että meidän sisin on ihan samanlainen kuin oli tämä Gomerin sisin, joka oli haureuteen taipuvainen, eli epäjumalan palvontaan taipuvainen, joka lopulta antautui sille epäjumalan palvonnalle. Ihan sama luopumus asuu meidän jokaisen sydämessä. Mutta se, mikä siellä loistaa, se Jumalan rakkaus ihmistä kohtaan, jonka hän on omaksi kuvakseen luonut. Se Jumalan rakkaus ei ole muuttunut eikä muutu yhtään mihinkään, vaan tänä päivänä Jumala tahtoo siinä rakkaudessaan kohdata langenneen ihmisen ja tuoda hänet takaisin kotiin. Eli jos me mennään tavallaan Jumalan paikalle siinä ja katsotaan tätä maailmaa, jossa sanotaan näin, että oma vaimo käyttäytyy sillä tavalla kuin tämä Gomer, niin ensimmäinen reaktio olisi viha, hylkääminen, kaikki tällaiset asiat, negatiiviset asiat. Mutta Jumala ei toimi sillä tavalla, vaikka me ollaan sellaisia. Ei, Jumala ei toimi sillä tavalla, koska Jumalan viha ei koskaan kohdistu ihmiseen. Ei Jumala vihaa ihmistä, vaikka ihminen luopuukin Jumalasta. Vaan Jumalan viha kohdistuu aina siihen syntiin, jota Jumala ei voi armahtaa sellaisen ihmisen kohdalla, joka kieltää hänen poikansa Jeesuksen. Ja näin se ihminen armahtamattomana pysyy Jumalan vihan alla. Mutta se ei tarkoita sitä,
että se ihmisen asema olisi toivoton, vaan Jumala käyttää kaikkia mahdollisia keinoja herättääkseen sen ihmisen siitä hengellisestä kuolon unesta ja väärästä turvallisuuden tunteesta, minkä valtaan se ihminen on vaipunut, kun se on luopunut Jumalasta. Joo, ja se on juuri tämä, että kun tänä päivänä ei hirveän paljon sillä tavalla huomioida tätä pimeyden maailmaa, demonista maailmaa, joka on kuitenkin todellista. Ja sitä kautta se synti usein ihmiseenkin tulee, jos meillä ei ole puolustusta. Ja Pyhä Henki on se, joka meille annettiin, kun Jeesus nousi ylös, niin puolustajaksi täällä maan päällä. Mm-hmm. Mutta jos me ei olla uskossa, niin meillä ei ole silloin Pyhää Henkeä ja me emme voi torjua. Ja silloin me ollaan niin kuin puolustuskyvyttömiä. Me ollaan puolustuskyvyttömiä, koska me ollaan silloin sen meidän oman luonnollisen itsemme johdettavissa. Joo. Ja tämä meidän oma luonnollinen itse kuuntelee sitä ääntä, joka paratiisissa sanoo, että onko Jumala todella sanonut. Joo. Ja kun ihminen silloin lankesi toimimaan se Jumalan nimenomaista käskyä vastaan, kun Jumala sanoi, että älä syö sitä puusta tai huonosti käy, niin se vaikutti sen, että synti murtautui ihmiseen. Ja sen seurauksena ihmisestä tuli paha. Joo. Ja tämä sama pahuus asuu meissä jokaisessa tänä päivänä. Ja se on olemukseltaan ihan samanlaista kuin se oli Aatamissa ja Eevassa sen lankemuksen seurauksena. Sen olemus ei ole muuttunut eikä muutu. Ja jos ei Pyhä Henki pääse meissä vaikuttamaan ja kahlitsemaan meissä sitä pahuutta, niin silloin me ollaan sen pahuuden juoksupoikia. Pahuus ei poistu meistä uskontulon jälkeen, mutta Pyhä Henki kahlitsee sen meissä niin, että se ei enää hallitse meitä. Tämä on erittäin tärkeä kohta, mitä nyt sä sanot, että monta kertaa niin kun ihminen tulee uskoon, niin sä ajattelee, että mä saan tehdä ihan mitä vaan melkein. Mutta se vihollinen ei ole poistu, niin kuin sä sanoit, että meillä täytyy se suoja olla aina. Meillä täytyy se suoja olla aina, että jos ihminen alkaa kuvittelemaan, että se uskoon tulee, että se saa tehdä ihan mitä tahansa, niin silloin Pyhä Henki ei ole päässyt koskettamaan tätä ihmistä sillä tavalla. Siinä onkin mun mielestä se yksi, ainakin omakohtaisesti voi sanoa, että silloin tiettynä päivänä heinäkuussa 1991, kun huusi Herran puoleen, että osoita, että sinä olet olemassa, niin silloin tuli sellainen tsunami, että joka solu pääsi kokemaan sen ilosanoman. Ja se on erittäin tärkeää, puhutaan uudesti syntymistä, niin sehän on se ajatus, että silloin Jumalan henki tulee meidän tyhjyyteen ja täyttää sen. Ja siinä on se puolustus, mutta niin kuin sanoit, vihollinen on aina siellä kärkkymässä. Tuleeko aukkoa, johonka se pääsisi tekemään vahinkoa? Se on, koska uskoontulo ei tarkoita sitä, että Jumala muuttaisi meidän ihmisyyttä johonkin suuntaan. Joo. Me ollaan ihmisiä, me ollaan loppuun asti ihmisiä. Joo. Mä muistan omalla kohdallani sen, jos Jeesus kirkasti mulle itsensä. Se oli Raamattu-opistolla, missä meidän kurssisihteeri piti hartauttaa pitkäperjantain tapahtumasta. Ja kun se hartaus eteni siihen kohtaan, missä se temppelin paksu esirippu repee ylhäältä alas asti ja paljastaa se kaikkein pyhimmän, niin mua lyötiin moukarilla sydämeen. Silloin mä tajusin, että tässä se on. Joo. Siinä hetkessä Jeesus kirkasti mulle itsensä ja kertoi mulle, miksi hän on tullut tähän maailmaan kuollut. Hän on tullut johdattamaan mut kotiin. Joo. Ja senpä takia tämä Jeesus-nimi, se on, voisi sanoa number one. Se on ykkönen, se on kaiken keskiössä. Ja niin kuin Johannes evankeliumi alkaa, alussa oli sana. Sana oli Jumalan tykönä. Sana tuli lihaksi ja asuu meidän keskellämme. Hän tuli juuri sitä varten, että meille tuli ase vihollista vastaan. Ja ei ainoastaan ase vihollista vastaan, vaan myös johdatus iankaikkis-elämään. Kyllä. Hän kärsi sen synnin rangaistuksen, mikä meidän olisi kuulunut kärsiä, jos hän ei olisi tehnyt sitä rakkaudessaan meidän puolesta. Ja se Jeesuksen ristin kuolema ja ylösnousemus oli se, mikä sinetöi sen, että synti on sovitettu, kuolema on voitettu. Se ovi kotiin takaisin Jumalan luokse, se on auki. Mutta siitä ei mennä ihan miten, vaan sinne mennään siitä järjestyksessä, mitä Jumala on siitä asiasta säätänyt. Aivan. Siinä keskustelussamme ennen ohjelman tekoa, niin sä toit vahvasti esille, että yksi sellainen asia, joka on sinuakin murehduttanut, että me emme riittävästi ymmärrä vanhan testamentin sisällön merkitystä ja arvoa myöskin tänä päivänä. Se pitää täysin paikkansa ja se näkyy erittäin hyvin siinä, miten Jumalan pyhyys
on kadonnut ihmisten mielestä. Jumalan pyhyys on kadonnut jopa osan uskoviksi itseään kutsuvien ihmisten mielestä. Ja se pyhyyden katoaminen on vaikuttanut siihen, että Jumalan pelko on tänä päivänä ihmiselle ihan tuntematon käsite. Ja syynä siihen, miksi näin on tapahtunut, niin mä pidän suurimmalta osaltaan sitä, että vanha testamentti on tänä päivänä työnnetty syrjään. Vanhan testamentin kautta ei julisteta, sitä ei opeteta, ja vanha testamentti on nimenomaan se osa Raamatusta, jossa Jumala näyttäytyy meille nimenomaan pyhyytensä mukaisesti. Vanha testamentti kertoo, mitä tarkoittaa, että meidän Jumala on pyhä Jumala. Joo, ja sanotaan myöskin, että ilman pyhitystä ei ole kukaan näkevä Herraa. Se pyhitys on tärkeä. Avaatko, mitä se pyhittyminen on, miten se tapahtuu? Mä käsitän pyhittymisen siinä, kun Jeesus kirkastuu ihmisen sydämessä ja Jumalan sana uppoaa ihmiseen. Jumala kirkastaa itsensä ihmisen sydämessä. Siinä tapahtuu se, mitä ennen paratiisista karkottamista tapahtui, kun sanotaan, että Herra teki nahasta puvut ja pukin ja Aadamin ja Eevan ylle. Niin se on suora viittaus siihen, mitä tapahtuu Golgatalla, jossa Jeesus uhrasi itsensä meidän edestä. Ja silloin, kun me tullaan uskoon, niin samalla tavalla meidät puetaan Kristuksen vanhurskauteen. Ja tämän Kristuksen vanhurskauden suojassa, joka peittää meidän likaisuutemme, Jumala näkee meissä vain oman poikansa täydellisyyden. Me ollaan puhtauteen puettuina Jumalan edessä. Joo. Ja mä ymmärrän, tämä on sitä pyhittämistä ja pyhittymistä, että me kiinnitytään Jumalan sanan, annetaan Jumalan johtaa meidän elämää. Sana vanhurskaus on Raamatussa kautta koko Raamatun hyvin keskeinen sana. Eikö kysymyksessä ole Jumalan siis syvin olemus, koska se on totuutta salatuimpaa saakka. Se on monelle terminä, käsitteenä, se on vähän vanhurskaus. Mitä se niin kuin tarkoittaa? Miten sä kansanomaisesti sen avaisit? Vanhurskaus täyttää tämän päivän ihmisen mielessä. On se munkin mielessä ollut vähän semmoista kaanankieltä, mikä on vaikea ymmärtää. Mutta vanhurskauttaminen tarkoittaa syyttömäksi julistamista. Joo. Se ei tee ihmisestä synnitöntä, vaan Jumala julistaa vanhurskauttamansa ihmisen syyttömäksi, eli taivaskelpoiseksi. Kyllä. Ja se on juuri se. Nämä kaikki on olemassa ja ihan siellä vanhassa liitosta lähtien, että tavallaan se Jumalan suuruus, valtasuuruus näkyy vanhassa liitossa, mutta myöskin se, että Jumala ei tee kompromisseja. Jumala on pitkämielinen. Hän odottaa, niin kuin sä tässä Koomerissa ja näissäkin asioissa, niin hän odottaa ja tavallaan vaikuttaa tahtomiseen ja tekemiseen, mutta sitten jos ei vaikutusta olla, niin se joutuu sitten myös ravistelemaan. Joo. Jumala ei tee kompromisseja, eikä Jumalan sana ei tee kompromisseja ihmisten kanssa, vaan Jumala on aina ollut, tulee aina olemaan ihan samalla tavalla Jumalan sana, jonka Jumala on meille antanut. Ei se mihinkään katoa, vaan se on olemassa sellaisena, kun Jumala on se meille antanut. Muuttuu sitten aikakaudet millä tavalla tahansa. Ja se, mitä tapahtuu vanhassa testamentissa Israelin kohdalla esimerkiksi, niin se on ainoastaan Jumalan sanan toteutumista. Koska se 5. Mooseksen kirjan 28 luvussa siellä on lueteltu liiton ehdot. Joo. Ja siinä on ensimmäiset 14 jaetta on ne siunaukset, joita Jumala sanoi, että jos te kuljette minun sanani mukaan, seuraavat siunaukset kohtaa teitä. Ja yksityiskohtaisesti Jumala luettelee ne siunaukset. Mutta sitten tulee se jae, jos te ette kuuntele minun ääntäni, ettekä vaella. Ne seuraavat kiroukset kohtaa teitä. Niitä on sitten 52 jaetta. Kyllä. Ja se, mitä Israel joutui kohtaamaan, niin se on tämän Jumalan oman ilmoittaman sanan toteutumista. Kyllä. Jumala ei koskaan toimi ulkopuolella ilmoittamansa sanan. Vaan niin kuin Israelin kohdalla käy erittäin hyvin ilmi on se, että ensin Jumala varoittaa, että kääntykää pois paholta teiltä. Toiseksi Jumala varoittaa, että jos te ette käänny, niin teitä kohtaa rangaistus. Ja vasta kolmantena Jumala ilmoittaa, koska te ette ole kääntyneet. Minä annan toteutua teidän keskellänne sen sanan, jonka olen teille etukäteen ilmoittanut. Aivan. No nyt kun sä puhut tästä, mitä Israelin kansassa on tapahtunut vanhan liiton aikana ja jos katsotaan tätä päivää, koko maailmaakin, niin tämä maailma on luopunut Jeesuksesta. Tai voi sanoa, että siitä koko Raamatun sanasta on luopunut.
Ja jotkut jopa sanoo, että kyllä minä Jumalaan uskon, mutta en siihen Raamattuun. Eräs piispatasoinenkin mies on joskus sellaisen sanottu. Tämähän osoittaa, että silloin me katsotaan ihan viistoa. Joo, jos ei meidän katse ole suunnattu Jeesukseen, niin silloin me katsotaan viistoon ja siitä meidän mukamassa uskosta ei ole mitään hyötyä. Joo. Koska Jeesus on se kaiken ydin. Jeesuksen on sidottu kaikki meidän iankaikkisuuteen. Joo. Ja nyt niin kuin sanoit, niin tämä nykyinen maailma, niin tämä on eksynyt pois Jumalan sanasta, se on hyljännyt Raamatun. Mä oon itse monessa puheessani sanonut, että tämä Suomen kansa on kansana hyljännyt Jumalan, se on kääntänyt Jumalalle selkänsä, se on kääntänyt Jumalan sanalle selkänsä. Mä oon monta kitkerää palautetta saanut näistä sanoista, mutta edelleen mä seison näiden sanojen takana. Joo. Tämä kansa elää luopumuksen keskellä, tämä on luopumuksessa elävä kansa. Ja Raamatus sanoo, että Jumala toteuttaa sanansa brutosti. Eli siis Jumala toteuttaa sen, mitä hän on sanassa, mitä meidän tämänkin jälkeen, ennen kuin Jeesus nostaa tai tempaa uskovat ylös, niin kaikki mitä tapahtuu, niin Raamatussa on sanottu, että kaikki menee sillä tavalla, kun ne on kirjoitettu. Kyllä, ja ne toteutuu nimenomaan sen takia, että ihminen on kääntänyt Jumalalle selkänsä. Jumala sallii silloin ihmisessä toteutua sen sanan, jonka hän on Raamatussa ilmoittanut. Joo. Ja Jumalan sana, se on kuin tuli, se on kuin vasara, joka hajottaa kallionkin. Eli siinä on voima ja siinä on lujuus ja pyhyys ja kaikki. Haluaisin kysyä, Jari, sinulta, että kun olen tässä jo aikaisemminkin viitannut siihen, että tämä maailma ja kansa ja Suomikin on luopunut Jumalasta. Mitä pitäisi tapahtua, että tilanne muuttuisi ja ettei tämä kansa olisi kulkemassa kohti kadotusta? No se, mitä pitäisi tapahtua tämmöisessä tilanteessa, on tietysti se, että tämä kansa havahtuisi siitä hengellisestä kuollon unesta, mihin se on vaipunut, ja sen kuollon unen mukanaan tuomasta väärästä turvallisuuden tunteesta. Ja se edellyttää taas sitä, että Jumalan työhönsä kutsumat jatkavat sitä työtä, johon Jumala on heidät asettanut, eli julistamaan Jumalan sanaa sellaisena, kuin Jumala on sen antanut. Ei sellaisena, kuin ihmiset haluaisivat sitä kuulla, siitä mitään hyötyä ole. Julistaa sellaisena, kuin se Raamatus on meille annettu. Joo. Ja Jeesus itse sanoi omille oppilailleen, että minä lähetän teidät niin kuin lampaat susien keskelle. Ja me ollaan kaikki Jumalan valtakunnan työntekijät, me ollaan tuolla maailmassa, me ollaan kuin lampaat susien keskellä. Meitä ahdistetaan, meitä ajetaan koko ajan ahtaamalle ja ahtaamalle, mutta se ei saa hidastaa meidän työtä. Joo. Vaan tässä ajassa meidän täytyy puhua suuremmilla kirjaimilla, että se menisi perille. Ja mä oon monta kertaa miettinyt sitä, että jos Jumala vielä rakastaa tätä meidän maata ja meidän Suomen kansaa, siinä rakkaudessaan Jumala antaa tälle kansalle ne olosuhteet, joiden keskellä se herääminen tulee mahdolliseksi. Koska ilman ahdinkoa herätys ei synny. Herätys vaatii aina syntyäkseen ne olosuhteet, joissa se sitten vaikuttaa. Joel paljon puhuu siitä herätyksestä, että hän vuodattaa henkensä kaiken lihan päälle. Mitä ajattelet, että aika moni rukoileva ryhmä ja Suomessakin on aika vakuuttunut siitä, että herätys on tulossa. Ja kun se tulee, niin se varmasti muuttaa tämän tilanteen, koska ei Jumala laske, mutta sitä ennen ehkä, että herätyksen sateet kunnolla tulee, täytyy puhdistautua. Ehkäpä jopa syvä puhdistautua ja mennä ikään kuin seurakunnissa siihen, voisiko sanoa, apostoliseen malliin ja syvällisesti Jumalan sanaan. Kyllä, koska Jumalan sana on ainoa, joka voi vaikuttaa ihmisessä sen syvä puhdistuksen. Joo. Ja kun katsotaan vanhaa testamenttia, katsotaan Hosean kirjaa, katsotaan Aamoksen kirjaa, niin nehän on ankaria tuomion sanoja, mitä sieltä tulee. Niiden sanojen tarkoitus on reväistä se Jumalan oman kansan sisin auki ja paljastaa sille kansalle se, mitä se on tehnyt, kun se on hyljännyt Jumalaa. Sama tehtävä Jumalan sanalla on tänä päivänä meidän jokaisen elämässä. Jumalan sanan tehtävä on repiä meidän sisin auki ja näyttää meille se, mikä on esteenä meidän ja Jumalan välillä. Ennen kaikkea näyttää se, mihin me ollaan menossa, jos ei parannusta tule.
Ja varmasti näyttää myöskin se, että mikä on se, mikä Jumala on meille luvannut ja joka on tarjona tänä päivänä, jos me teemme parannuksen. Joo. Käytkö sitä läpi, mitä meillä on luvattu? No Raamattu ilmoittaa meille, että kun me siirrytään tuonne rajan toiselle puolelle, niin siellä on 2 olemassa olevaa todellisuutta. Siellä on toinen todellisuus, johon ihmisellä on mahdollisuus päästä, ja toiseen hän on suuressa vaarassa joutua. Eli me puhutaan iankaikkisesta elämästä ja iankaikkisesta kadotuksesta. Ja meidän tehtävä on tuoda tämä tosiasia ihmisten silmien eteen sillä tavalla, että ne näkis ensinnäkin sen kadotuksen siinä silmien edessä ja sen jälkeen johtaa ihminen sen evankeliumin kautta siihen hetkeen, että se ihminen kääntyy Jeesuksen puoleen, joka Jeesus paljastaa sen iankaikkisen elämän, mitä kohti se ihminen Jeesuksessa saa matkata. Kyllä. Ja jos ajatellaan nyt evankeliointia, niin eikö nyt, jos koskaan, ole aika evankelioida ja lujasti, mutta raamatullisesti? On. Nyt on nimenomaan se aika, koska tämä luopumus syvenee ja syvenee. Ja ainoa, mikä voi sitä loiventaa, on se Jumalan sanan evankeliumin julistus. Joo. Ja sitä täytyy tehdä ja sen julistamisen tekemiseen täytyisi panostaa entistä enemmän näinä aikoina. Ja varmasti se, kun Raamatussa sanotaan, että Jumalan hyvyys vetää ihmisiä parannuksen tekoon, koska paholainen tekee vain pahaa. Ja Jumala haluaa tehdä vain hyvää ja hän on hyvä. Hän on syvimmiltään, hän on rakkaus ja hyvyys ja vain sitä kautta me saamme sitä, mitä sydän kaipaa. Aivan. Jumala itse omalla sanallaan on ainoa, joka voi täyttää meissä sen tyhjiön, mikä meissä syntien lankemuksen seurauksena oli. Jos ei Jumalan sanansa täyttää sitä tyhjiöä, niin silloin se on paholaisen temmellyskenttänä ja siinä käy sitten huonosti. Kun sä vaikka olet eläkkeellä, niin kuitenkin olet sananjulistaja edelleen ja varmaan loppuun asti, kun heillä sinua johdattaa, niin miten sä näet, onko tällä hetkellä sanan kuulemisen nälkä kasvanut? Mä jollain tasolla ymmärrän, että sanan kuulemisen nälkä on kasvanut, koska tämä nykypäivä on sen verran ahdistava. Ja uutiset tuolta maailmasta on sen verran ahdistavia, että moni alkaa mielessään jo kaipaamaan sitä, että mitä on edessäpäin. Ja moni tulee tätä ahdingon tietä Jumalan sanan kuuloon ja tulee ensiksi vaikka kokeilemaan, että onkohan tässä mulle jotain, onko tämä se, mitä mä tarvitsen. Oletko pannut merkille nyt ihan nämä viimeisen puolen vuoden aikanakin tuollaisten 20-pisten molemmin puolen nuorten, alkoi vähän enemmän nuorista miehistä, mutta nyt myös tytöistä, että siellä on lähtenyt selvästi jano Jeesuksen nimeen ja sitä kautta myös uskoon. Joo, olen pistänyt merkille niitä lehtijuttuja, muutamia lehtijuttuja lueskelukkia. Mä mielenkiinnolla odotan sitä, että mihin tämä johtaa. Joo. Et kun katsotaan aikaa eteenpäin, että mikä se tilanne näiden nuorten keskuudessa on, sanotaan 3 vuoden päästä. Joo. Että kuinka lujalla pohjalla tämä herätys on. Aivan, joo. Se on mielenkiintoinen katsoa, mitä tulevaisuus näyttää. Ja jos tämä ihan oikeasti on totta ja se on kestävää se herätys, niin mikä vaikutus sillä on sitten heidän lastensa kohdalla ja näin edelleen? Joo, ja varmastikin sitten, kun mä uskon näitä seuraa ihmeiden merkit, joista Raamattu lupaa. Ja jos niitä ihmeitä merkkejä aidosti kerrotaan ja todetaan, niin se on sellainen kiihdyttävä seikka, joka lisää sitä hengen sadetta. Se on, ja kun puhutaan ihmeestä ja merkeistä, niin ei sen suurempaa ihmettä olekaan, kun ihminen kääntyy Jeesuksen puoleen ja sanoo tuomaan lailla, että minun Herrani, minun Jumalani. Aivan, joo. Joo, kyllä se, ja se on, kun sen nimi on ilosanoma. Kyllä. Siis sehän on, mitä sen parempaa on kuin ilosanoma, joka johtaa iankaikkisuuteen. Se on nimenomaan, ja me jatketaan sitä samaa linjaa kuin apostolit aikoinaan, Raamatun evankelistat, niin se oli silminnäkijän todistusta siitä, mitä ihan oikeasti on tapahtunut. Aivan. He olivat tavanneet Jeesuksen, kuulleet kaikki Jeesuksen puheet, nähneet Jeesuksen teot. He todistivat siitä, mitä itse olivat nähneet ja kuulleet. Joo. Samaa tehtävää me jatketaan. Me jatketaan henkilökohtaista todistusta siitä, miten Jeesus on minut kohdannut. Kyllä. Miten Jeesus on muuttanut mun elämäni. Kyllä, joo. Mutta se vaatii niin kuin ihmisen antautumisen.
antautumiseen, että ei jätä sinne laatikoihin kaiken näköisiä pimeitä asioita. Joo, kyllä se vaatii sen, että ihminen tulee Jeesuksen eteen semmoisena, kun ne kaataa sen kaiken, mitä sisällä on, niin kaataa sinne Jeesuksen eteen. Olen mäkin käynyt sitä omaa elämää läpi 10 käskyn kautta ja rukouksessa ääneen. Joo. Jokaisen käskyn kohdalla olen nostanut esiin sellaisia asioita, mitä mä oon tehnyt. Ja mä voin vakuuttaa, että se ei ollut helppo. Tässä on pikkusen runsas minuuttia aikaa, niin nyt sano meidän katsojille, mitä Pyhä Henki sanottavaksi antaa. Ole hyvä. No, oman elämän kautta voisi sen sanoa, että jos katsojien joukossa on nyt joku, joka etsii elämälleen suuntaa, etsii elämälleen tarkoitusta, niin se elämän suunta ja tarkoitus on siinä mielessä käsien ulottuvilla, että se vaatii ainoastaan sen, että ihminen polvistuu, laittaa kätensä ristiin ja sanoo Jeesukselle, että jos tämmöisen vielä huolit, niin tässä olen. Ota sinä minun elämäni johdettavaksi. Tapahtukoon sinun pyhä ja paras tahtosi myös minun elämäni kohdalla. Ja ystävä, mä voin vakuuttaa sulle, että tämä rukous on semmoinen, johon aivan taatusti Jeesus itse antaa sinulle vastauksen. Kiitos Jari näistä 2 ohjelmasta ja uskotaan näin, että nämä meidänkin virittämät asiat eivät tyhjänä palaja, vaan että siellä tapahtuu syttymistä. Ja koska meidän viestihän on ollut ilosanoma, jonka Jeesus Golgatan ylösnousemuksella ristiverellä ja on meidän puolesta tehnyt, se on valmis. Kaikki on valmiina hänen puoleltaan. Meidän täytyy se tehdä, mitä sä äsken juuri sanoit, mennä nöyrtyä ja ottaa hänet vastaan. Juuri näin. Herra, siunatkoon sinun saarnamatkojasi, mitä Suomessa tulet tekemään ja elämäsi muutenkin. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Mikäli tämä ohjelmasarja on koskettanut sinua, niin lähde tukemaan sen tuottamista soittamalla numeroon 0600 02030. Puhelin hinta on noin 13 €. Tai lahjoita ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen 5 numeroa 8617. Kiitos lahjastasi.